Между собой там в пятерке они говорят, мы не знаем, допустим, любой, кто там у нас, Крутов и Ларионов, ты, говорит, обманул 9 человек сразу. Понимаете, 9 человек. То есть мы 4, своих 4 и 5 тех. Как будто единым стальным монолитом идут на Красной площади танки гвардейской Кантемировской ордена Ленина краснознаменной дивизии имени Андропова. Neuvostoliitolla oli aseita, voimaa ja valtaa. Sillä oli myös jääkiekkomaajoukkue, joka kykeni vastustamaan toista supervaltaa, USAta, ja hankkimaan siten kunnioitusta. Tästä joukkueesta tuli kansallisylpeys, ja sen ykkösketju oli täydellisintä, mitä jääkiekkomaailmassa on koskaan nähty. Taimpana kentällä pelasi numero 7, Aleksei Kasatonov. Вот, и по характеру он был такой мягкий, нормальный человек, вот, скажем так, в жизни. В игре, естественно, он, во-первых, мощный, такой массивный защитник, и был жесткий, когда его разбудишь, как медведя русского. Hänellä oli puolustajan tärkein kyky. Hän aavisti vastustajan aikomukset. Ja hän laukaisi itse. Tilaisuuden tullen. Rinnallaan hänellä oli numero 2, Slava Fetisov, joka oli 80-luvun monipuolisin puolustaja. Hän oli tavattoman vahva ja kestävä. Hän lähti usein takakentältä ja vaihtoi paikkaa hyökkäysten mukana. Необходим лидер в пятерке. Слава был лидером. То есть он умел делать все. То есть оборонялся, он мог быть жестким и в то же время мог быть искусным в нападении. Fetisov oli pelaaja, jonka jokainen haluaa joukkueeseensa, mutta jota kukaan ei halua vastaansa. Vasenlaitahyökkääjä oli numero 9, Vladimir Krutov. Joukkuetoverit kutsuivat häntä tankiksi hänen pelottoman hyökkäyspelinsä johdosta. Володя Крутов, он коренной, как говорится, армеец, цесковец, москвич. Мог в состоянии один мог обыграть там 3-4 человека. Несмотря на то, что он такой немножко был массивный, вот, но руки и голова у него были просто от Бога. Krutovin ilmeet ja eleet maalin jälkeen kuuluivat jääkiekkohistorian hillityimpiin. Keskushyökkäjä oli numero 11 Igor Larionov. Hän luki peliä paremmin kuin kukaan muu. Всегда просчитывает на много ходов вперед, чем он и хорош, как центральный нападающий. Человек, который мог сделать универсальную передачу, который мог запутать соперника. Larionovia kutsuttiin professoriksi. Hän näytti pieneltä, lähes hintelältä, mutta oli äärimmäisen hyväkuntoinen ja kestävä. Hyvänä pelinrakentajana hän antoi tovereidensa tehdä suurimman osan maaleista, mutta ei häneltäkään puuttunut maalitajua. Nopein ja vaikeimmin kiinni pidettävä oli oikea laitahyökkäjä numero 24 Sergei Makarov. Hän oli varttunut luistimet jalassaan ja harhautti kehollaan ja mailallaan vastustajia niin, että näiden oli lähes mahdoton saada häntä kiinni. Индивидуалист. Как бы он утверждался, это черта его характера, но потом он как бы стал еще более опасный, когда он стал отдавать передачи, когда от него не ждали. Makarov oli joka tilanteessa äärimmäisen kilpailuhenkinen ja teki eniten maaleja viisikon joukossa. Ja vaihtoaitiossa oli jatkuvasti Tihonov, aina hieman tyytymättömänä.